Siellä tulee Black Horse-tiimistä H. Petri Honkakangas, Tuninkauppa.com, siellä ravintolatiimistä H. Joni Helminen, Team 544 L-tunnuksella Esa Mylläri, Team Sautek on vielä arvoitus ja Best Class-tiimistä Vetomaasta L. Roope Moilanen ja Sautekista A. Aleksi Ahola. Joo, niitä Möykkyvolvoja oli aikoinaan paljon ja tuo paikka, missä niitä oli varmaan eniten Suomessa, oli Uittinen. Siellä oli semmoinen Tykkimäessä, Marikin muistaa, oli aina niitä kelta-sinivalkoisia Seloi-tiimin Volvoja. Niitä oli 11-12kin parhaimmillaan. Ja aina, siis kuuli ihan yleisössä se reaktio, että hei, nyt tulee Uittisten Volvot, kohta mennä törmää ja kumppaneita oli. Ja meillä on kaksinkertainen Suomen mestarikin tuossa joukkueessa mukana, eli Sinkkilän Penakin oli intoa täynnä kuin pikkupoika aamulla harmaiden hiuksien kerran. Niin kuin moni muukin meidän ikäinen hiukset yhteisen väriset, eli harmaat niiden kanssa, kenellä sattuu sitä vielä olemaan. Näillä mennään. Se on kiva, että vanhat herrat on lähtenyt mukaan. No ja eikö Sinkkilä sanonut, että hänellä on 20 vuotta edellisestä jokkistartista? Joo. Mutta ne väittää, että se on niin polkupyörällä ajo, että on kerran oppinut, niin ei kaadu kuulemma kuin kahdesti ensimmäistä pistettä. Ivomit ottaa varmalla ei ja menee tonne kärkeen. Ivomitti menee kakkoseksi. Kolmospaikalle Team Sautek. Nelospaikalla on Lapuan, Tuninkauppa.com, Sel-ravintola Team. Vaan ei ole enää. Ja sinne kaataa Sautekki. Olipas siinä dramatiikko. Kärjessä Best Class-tiimi Vetomaa, Nivalan UA, kakkospaikalla on Ivomit Paineautot-tiimi. Sen jälkeen tulee jonkin verran pesäeroa 3-1. Tuon Putti-Volvon tiime 544 ja lähtee siitä sitten niitä pisteitä, joita tuolla sijoituksella on saatavilla, eli 2 pistettä tässä kohtaa. Ivomitille 4 pistettä, Black Horsesille 3 pistettä, Lapualle, kilpailija 36 L, musta lippu. Tässä on ollut pientä epäselvyyttä taukojen suhteen. Siellä on lähtö valmis ja sieltä valot sammuvat ja näin päästään liikkeelle. Kakkospaikkaa haltuunsa. Ivomitti on tällä hetkellä 3. Mitä nämä punttikaverit oikein tekee? Se oli kyllä, nyt voi sanoa, että ihan omiin nimiin pyörähti tuossa pääsuoralla. Kato miten hienot viivat sinne on pyöritellyt. Team 544 Pentti Puoti vastasi näistä suorituksista. Ivomitilla pientä probleemia. Kolmospaikalle on nousseena Black Horses, Säkylän UAn kuljettaja tai joukkue. Ja joukkue. 3. Säkylän UA Black Horses. 4. paikalla on Ivomit Paineautot Team Nokian UA ja 5. paikalla on siellä Team Sautek Karvian UA moottorikerho. Ja 6. paikalla on tällä hetkellä Team 544 Urjalon moottoriseura. Nyt pitäisi kerätä nopeasti ohittamaan tuo maalilinja, jotta ei tule 0 pistettä. Mene! Ei, kyllä sieltä tuli keskiön nyt sitten. Ei, 7 pistettä menee Nivalalle, 5 pistettä Lapualle, 4 Säkylälle, 3 Karvialle ja 2 pistettä kirjataan Voi veljet, se on lentopallossa, kun se on se parin välissä.
No niin, se siitä. Lähtöön 19. Ivomik paineautotiimistä L, Mika Virtanen. Black Horse-tiimistä L, Samuli Saarela. Tuninkauppa.com ravintolatiimistä X, Tero Pihlajamäki. Team 544 N, Jukka Matilainen. Team Sautekista E, Onni Joki. Ja Best Class Team Vetomaasta H, Heikki Päiväritta. Matilainen oli eilen matkustamassa, tultiin yhdessä pikavuoro Hirvensalmi, Pori Hirvensalmi ja Matilainen oli vakavana. Ottaako sitten Säkylä nelospaikan? Kyllä ottaa. Säkylän joukkue Black Horses on neljäntenä. Team 544 on vitospaikalla ja nyt on Lapualla jotain probleemia. Sieltä tulee Säkylä ohi, nousee kolmospaikalle. Neljäntenä on nyt Lapua, viidentenä 544 ja kutospaikalla on Team Sautek. Kierrosta vaille valmis on tämä lähtö ja kyllä se ensimmäinen kierros. Ravintolatiimin joukkue, viidentenä Team 544 eli Kurilan moottoriseuran joukkue ja kutospaikalla on pysytellyt Team Sautek, Karvian UA moottorikerho. Ja sitten ruvetaan laskeskelemaan pisteitä. 7 pistettä Ivomit paineautotiimille, 5 pistettä Best Class tiimille, 4 pistettä Black Horsesille, 3 pistettä Tuninkauppa.com ravintolan, 2 pistettä Team 544 ja 1 piste Team. Muistaakseni oli historiassa. Team Sautekista H. Roope Kankaanpää ja Best Class Team Vetomaasta T. Tapani Saaranen. Tää alkaa pelottaa, kun Mari käärii hihoja. Ruvetaan hommi. Ja sitten mennään ja kyllähän paineautotiimi kakkoseksi Lapuan. Tuninkauppa.com ravintolat on menossa kolmospaikalla, mutta sieltä haastetaan kyllä. Ja tuo haastaminen johti siihen, että Sautekki joutuuko keskeyttämään, ajautuu ainakin penkalle. Katsotaan, saako sieltä autoa liikkeelle. Olisi aika tärkeetä noin pisteiden valossa. Kolmospaikalla on Lapuan UA-joukkue, mutta kyllä siinä Black Horses Säkylän UA haastaa ja haastaa ujaa. Ja aika lailla hissukseen. Sautekki saa auton liikkeelle. Sieltä voi olla muuten jopa 2 pistettä tulossa, sillä toi näyttää toi 544 meno sen verran hitaalta, että ei tule saamaan kyllä pisteitä tästä lähdöstä. 2 minuuttia ei riitä tuolle autolle. Ja tästä Sautekki pääsee vielä lähtemään toiselle ratakierrokselle ja sitten 7 pistettä Vesla-tiimille, 5 pistettä Ivomitille, 4 Lapualle, 3 Säkylälle ja tuohon keskeyttää ei tule. Voihan. Siinä olisi ollut Sautekilla paikka napata 2 pistettä, mutta sieltä tuli kuljettaja pois radalta, joten se on 0 pistettä sekä Sautekille että tiimi 5-4. Suonenjoen metsäpelumansikka edelleen tuolla 35, Lakiluusereissa Rauman Kirvelä Racing 32, Nivala 31. Komentopalo Kontila. Ja Tuninkauppa.com ravintolat-tiimi menee kolmanneksi. Team Sautek, Karvian UA moottorikerho on siinä nelospaikalla, vaan saako pidettyä? Siellä on nimittäin Puntti Volvolla haastamassa tiimi 544. Ja vielä mitä, sieltä Team Sautek nousee kolmospaikalle, ohittaa Lapuan UA-joukkue. Lapua on nyt nelospaikalla, Säkylän UA Black Horses on viidentenä ja kutospaikalla.
siinä kolmospaikalla, mutta kyllä siellä selvästi Lapuan Uan kuski, eli Lauri Syväoja L-tunnuksella hakee mahdollista ohituspaikkaa edellä ajavasta Team Sautekista. Mutta ei ole vielä löytynyt ohituspaikkaa. Ja nyt alkaa käydä ohituspaikat jo vähin. 7 pistettä Ivo Mikkoinen autot Viinille, 5 pistettä Vesplas-tiimen Vetomaalle. 4 pistettä Team Sautek, 3 pistettä Loppuun, 2 pistettä Säkylän Black Horses-tiimi ja 1 piste kirjataan tiimi 544 Urjala Moottoriseura. Pistetilanne 5 ajatulla. Kakkospaikalla Team Sautek kolmantena. Lapuan joukkue oli hetken aikaa neljäntenä, ei ole enää, on nyt viidentenä. Nelospaikalle nousee Black Horses Säkylän UA ja peränpitäjänä Team 544 Urjalan Moottoriseura. Ja nyt on Team Sautekilla oli ainakin siinä hituisen verran hitaampia liikkeitä hetken aikaa. Siinä pääsee Säkylän UA Black Horses Team riittävän vauhdikkaasti. Katsotaan lähteekö Sepponen hakemaan sieltä sitä yhtä pistettä. Lähtee luonnollisesti kun pisteistä ajetaan. Ja mitä tekee Säkylän porukka? Sieltä lähtee hakemaan. Oi. Sehän oli erikoinen ratkaisu Pekkan kautta. 7 pistettä Ivomit paineautot, 5 pistettä Vesplas-tiimi Vetomaa, 4 pistettä Säkylän UA, 3 pistettä Team Sautek. Ja nyt muuten hyytyy sinne 544kin, joten tässä aukeaa vielä Lapualle mahdollisuus napata parikin pistettä. Ja kilpailija 31N mustavalkoinen lippu. Ja sieltä tulinkauppa.com siellä ravintolatiimin kuljettaja ylittää maalilinjan. Ja sitten mennään ja kyllä sieltä Ivomit paineautot kolmospaikassa on kiinni Lapuan UAn porukka, neljänneksi Team Sautek, vai meneekö? Sieltä lähtee Säkylän UAn Black Horses hakemaan ohituspaikkaa, mutta ajautuu kyllä penkalle. No on nyt vitospaikalla, se oli Team Sautekille vähän heikompi suoritus sitten tohon kohtaan, eli Sautek on nyt kutospaikalla ja nyt pyörähtää siinä Volvo, ei pyörähdäkään, se oli hämäys, et tule ohi. Vitospaikalla. Team Sautek on Nokian UA-joukkue on kärjessä. Kakkospaikalla on siellä Vesplas-tiimi Vetomaa, Nivalan UA kolmantena. Tuninkauppa.com Sellan ravintolatiimi Lapuan UA. Ja lähteekö hakemaan Lapuan porukka vielä viime hetken ohitusta? 7 pistettä Ivomitille, 5 pistettä menee Vesplasille, 4 pistettä Lapualle, 3 pistettä Säkylälle, 2 pistettä menee tiimi 544 ja 1 pisteen tästä lähdöstä nappaa ihan sillään Team Sautek. Vähän näyttäisi olevan tuo etupään kanssa jotain probleemia. Mistä paineautotiimistä H. Mikko Simonen. Taas tuli 1 kirjaa lisää reilulta päällä. Vesplas-tiimi Vetomaa X Matti Mäenpää.
Tuninkauppa.com eli R. Rami Grönfors ja Team Sautekista X. Kalle Valmo. Ja tuo Black Horse-tiimi oli siis S-tiimissä. Ivomit-paineautot-tiimi menee kärkeen kakkoseksi. Best Class-tiimi vetomaa ja Säkylä ja Lapua pyörähtävät siellä keskenään. Ei muuten hyvää tiedä, molemmilla oli se 24 pistettä ja Lapua pääsee siitä ensimmäisenä liikkeelle, on nyt nelospaikalla, kun kolmanneksi on nousseena tiimi Sautek, viidentenä on Säkylän UA porukka ja kutospaikalla tiimi 544. Sautekilla porukka ja vielä paikan helpolla ei tule varmasti Säkylän porukka päästämään, on aivan siinä loppuun tiimi 544 ja siellä taitaa tiimi Sautek keskeyttää. Tää on mielenkiintoinen taistelupari tuossa kolmos-nelospaikalla. Ja kyllä siellä Tuninkauppa.com Selän-ravintolat-tiimi on tuossa kolmospaikalla. Nyt lähtee Säkylä hakemaan ohituspaikkaa. Heittää vähän sinne ulos, mutta ei pääse tuossa kohtaa ohi. 7 pistettä Ivomitille, 5 pistettä Mesklas-tiimi vetomaalle. Ja mitä täällä? 4 pistettä Lapualle, 3 Säkylälle. Ja 2 pistettä on tuolta tulossa tiimi 544. Ja se kirjataan NYT nyt. Kolmas, neljäs, viides punainen. Black Horset laskettelee tuonne ulkokaarteeseen jaetulla 4. tilalla. Oikeastaan se ei ole enää jaettu, se on ihan ikioma paikka ainakin toistaiseksi. Ja sitten tuolla viimeisenä Team 544, kuka siellä Volvo Puikoissa oli tällä kertaa sitten siellä Sinkkilän Penans. Kauhajoelta ja Hämeenlinnalta aikoinaan henkilökohtainen Suomen mestaruus. Ensimmäinen kierros se menee Tää on hirveän pitkä tuo tiimin nimi. Ehkä siihen saamme jatkossa vähän helpotuksia. Elikkä siis lohko on E, eiks niin mitä me ajetaan, ja tässä on 4 lähtöä jäljellä, niin Mari tuossa kertoo, ja sitten tulee se paussi. Että ylösohjittua sitten harrastaa. 7 pistettä lähtee Ivomitille, 5 pistettä Metlakselle, 4 pistettä Tuningille, 3 pistettä Black Horse, 2 pistettä Team Sautek Karvia-joukkueelle ja viimeinen piste sitten Team 544 eli Pohjolan moottoriseura. Ja sitten siellä poistui tuo lähtö edestä. Näyttää kahden, että sitten ei tunnin taukoa, mutta 10 sekunnin taukoa vasta. Sieltä sitten vaiheessa menee kyllä ihan omaa kyytiä. Se Best Class oli erittäin hyvin siellä kuviossa mukana siinä vaiheessa. Nyt värin perusteella voi lähettää, että Sautekki ainakin on YKK 4 ja 5 siinä vielä yksi. Säkylä meni kakkospaikalle tuolla. Anteeksi? Säkylä meni kakkospaikalle. Säkylä. Black Horse. Niin, Black Horse. Toikin on aika helppo, kun siellä näkyy violettia vähän molempiin suuntiin. Väri, mitä joskus Venäjänmaalla oli kaikki talot tuon värisiä. Eka kierros menee Ivomimainen vielä jonkinlaisia parannustilanteita ja tämähän oli aika tasainen. No eikö mitään, siellä onhan 2 kärjessä, Ivomitit ja Best Class on menossa ihan aika isotkin erot tässä vaiheessa, kun tuolla puolimatkassa sitten hetken päästä pisteiden kohtaan suhteen, niin siellä alkaa tuossa spekulointinäytössä tippumaan noita 1 ja 2, se on se mukavin vaihe, mutta sinä jakkanut 7 pistettä Maine autoille 5.
tämän lähdön kuljettajista ei ole muuten lähtövoittoja ja se tulee muuttumaan nyt. Tasasta odotettavissa. Joo. Ihan niin kuin Hannu lähelle. Kyllä äänestä päätetään. Ja tuo viimeinen auto on niitä helpoimpia ymmärrettäviä. Sen tässä vaiheessa Black Horse taitaa parantaa sijoitustaan tässä vaiheessa 4. tilalla, 5. Sautekkia. Sautekkia nyt siellä vähän kutittelee, härnäilee sitten Team 544, mutta ei tuota tulosta. Ei ole niin pitkään nokkaa, että pääsisi härnäämään 50 metrin päälle. Eka kierros ja se menee tuttuun osoitteeseen. Nokian Ivomit paineautot tiimille menee ensimmäinen kierros edelleen siinä sitten. Luukku, niin se on ollut kyllä Urjalassa aika tavattoman kauan. Siellä oli sitä Renault-miehiä aikoina, mutta kaikilla oli toi auton peräluukku samanlainen tommonen. En tiedä, onko se vähän ampiaisen vai mikä se. Heistä siellä. En ole katsellut ampiaisen. Ihan tutkinut, mutta aika paljon luottoa sillä tavalla aina kun on tusjahtanut nenälle. 7 pistettä Ivomit paineauto tiimille. 5 pistettä 4 pistettä Vestlas, 3 pistettä Black Horse, 2 pistettä Team Sautenkarvia ja viimeinen piste sitten Team 544 Urjala Moottoriseura. Puonti. Best Class viime vetomaalla siellä Matias Päivärinta on ajanut 1 lähdön ja ottanut siitä lähtövoiton. Muilla on tommosia kolmosia ynnä muita sijoituksia. Puontilla on ennätys tänään. On ajanut kaikista pisimmän matkan, kun ekaan mukaan mennessä. Aika sellaisessa viittaus aika voimakkaan. Ja lähtikö kaikkea sitä on? Mä ajattelin, että ne oli varmaan niin nipussa siinä. No Puonti meni nyt kyllä jo huomattavasti suoremmat oli linjat, mutta otti harkiten, koska tuo ero on aika voimakkaan näköinen tuonne edellä ajaviin autoihin. Elikkä Best Classi tässä vaiheessa ykköspaikalla, kärkipaikalla. Ja hyvin rauhallisesti siinä sitten ottaa homman Ivomit paineautotiimi, se on tosiaan myös sitten Puonti tuolla PV-länsä. Noista punaista voltasta voi heittää tässä viimeisessä lähdön aikana, kun siviililiikenteessä aikoinaan näki aidon punaisen PV-Volvo, niin tiesi, että se oli PV544 Sportti. Sporttia sai vaan punaisen, mutta autoja ei saatu niin sportteina. Siinä oli 90 vaihto vakius olisiko 75. Tämä nippeli tieto. Vestas-tiimille se itse ja viimeinen piste siellä sitten tulossa. Kyllä se menee, kyllä Puonti nyt hommat hoitelee, viimeksi taisi meillä vähän vähemmän. Etteikä se näkyyhän sillä ne ajetut pisteetkin mun mielestäni jossakin. Onhan siellä tullut kaiken maailman vahinkoja. Joo, se on tullut 2 pistettä kerran nyt. Ivomit paineautotiimiltä K. Petteri Koski. Team Sautek L-tunnuksella Jarkko Valonen, Black Horses L-tunnus Samuli Saarela, Best Class Team Vetomaa, N-tunnus Matias Päivärinta ja Tuninkauppa.com ravintola Team K-tunnuksella Olli Kojola. No niin, ja punaiset meneekin pikkelään 5 pökälle saman tien siinä sitten. Kovasti siellä on sitä Black Horse sieltä yrittää sitten tulla ja pääsee väkisin puikahtamaan tuolta välistä. Oli viimeisenä, otti 2 setin tuossa ekassa mutkassa ja itse asiassa tilanne pysyy vielä hallinnassa. Se on jo erittäin suuri merkittävä suoritus. Kassultaa Ivomit paineautotiimi jälleen kerran ykköspaikalla, kärkipaikalla ja se näyttämään tilanne aika selkeältä myös samansuuntainen retia. Jaha, niin 544 on vitosena ja sitten tässä on ihan
Karvi on Sautekilla. Onkohan se rengasongelma? Onhan siellä. Ja paha laatuinen vielä. Kohta ei ole rengasta, vaan rautaa siellä. Niin kuin tuo... Juuri. Logiikka tuo. Ivomit paineautut tiimi lisäpisteitä 7 Vestas-tiimille 5. 4 pistettä Tuningille 3 pistettä Black Hole 2 pistettä 5 4 4. Ei ollut ketään näköpiirissä. Minä odottelin ensin, että tuleeko sieltä tuo Snaapin värinen laitteisto. Team Sautek, Karvi ja UA moottorikerho. Kiinni yhdessä lisäpisteessä ja uskoisin, että kyllä tuo piste sieltä kotiin tulee. Tuolla matkailuauto tuolla rinteessä, jos sattuu mennä akku tyhjäksi, se on hyvä mäkistarttipaikka, jos sinä on vain tietä eteenpäin. Paineautotiimiltä E. Juuso Sukkula, Team Sautek, K. Päivi Korpela, Black Horses, H. Petri Honkakangas, Petkalas, Team Vetomaa, T. Tapani Saarinen, Jutunen Kauppamiesten Kuvilta, S. Sepponen. Sen jälkeen nelospaikalla Sautekkin naittamassa ekaan kaarteeseen ja siellä on nyt sitten toi Volvo oli hetken aikaa siellä viitostilalla ja taitaa nousta takaisin. Ainakin yritystä on kyllä. Yrittänyt ei laiteta. No niin, ja nelosnahan sieltä vanha, oliko se Matilas vanha herra? No niin. Hiljainen mies Mäntymaa. On hyvä meininki, eikö olekin? Se on tärkeä juttu. Ja otetaan häntä varovasti, sammutaan häntä vasta ensimmäisten joukossa, eikö se ollut se vanha sano? Joskus kauan sitten. Lätsässä oli näitä tällaisia. 7 pistettä ei Lätsälle vaan Ivomitille paineautotiimille. 5 pistettä Pestilaas, 4 pistettä Tuninkalmalle, 3 pistettä Black Hole, 2 pistettä Nini, 4 ja moottoriseura ja 1 piste joukkueelle 30. Sitä se istuu. Black Horse-tiimi kyllä ulkoa kiertää 1-2, nousee 3. saman tien. Siellä on ilmeisesti jonkinlainen hyvä linja, kun löytää sieltä tuota ulkokautta. Sitten on yllättävän paljon kierretty tuossa ensimmäisessä kaarteessa. Niin se on mukaan ei kyytiä pelkään, ei muuta kuin siitä vaan keestä ja kovaa. Ja pitkä puhuu, niin kyllä lähtee. Niin lähtee kohta pisteet, pitää sinne ovat menossa lähtemässä niin Ivomitin mukaan. Eli ensimmäinen kierros menee paineautotiimit ja 5. Painattamaan. Siinä on yrittäjäpuolelta kyllä. En kyllä lähtisi yrittämään. Se kun huiskauttaa tuolla hännällä, niin se on kuule kertanytkystä tuolla lepikussa kuin pieni auto. Niin taisi käydä. Ei se menikö molemmat? Ei, ne on edelleen. Ei nää saa oikein. Mut menetti kyllä 5. Joo, pisteitä. Kyllä. Ilomi teille pisteitä 7 pistettä. 5. 4. Karvi ja 3, 2 pistettä tuli Kauppa.com ravintola Team H-tunnus Joni Helminen. Ivomit paineautot tiimi, nokialaisjoukkue on kyllä tekemässä sitä, mitä tuossa Mari pikkuisen
tuolta teille kertoili äsken, että miten niin pikkusen kertoi ihan faktoja, tosiasioita. Voittamalla Lähkön on ensimmäinen joukkue, mikä yli tästä. Niin. Ja pikkusen kerran. Pikkusen vaan kerran. Mistä isosti kerran? Kenelle sulka kuuluu? Koskellekin. No niin. Voi. Mikä on koko väli? No joo. Tässä on rytmin vaihto hetken kuluttua. Alkaa kilpailu kuluttaa nyt, että pari pääsee puikkoihin. Ivomit Paineauton tiimi, nokialaisjoukkue on kasvattamassa tosiaan. Ja se on uploadien paikka, ensimmäinen joukkue, mikä 100 pistettä yrittää jo tässä vaiheessa. 5 Pettrasille, 4 Roningille, 3 ja 2 sitten Tim Sautekki. Ja viimeinen piste, se on selviö, eli punainen Volvo ei voi erehtyä joukkueesta. Kyseessä Urjala Moottoriseura Team 544. No niin. Sitten ruvetaan katsomaan erottua. Jotka menijöitä Kauppa.com siellä ravintolatiimi. Mitä tekee sitten Best Class? Tiime Vetomaa on siinä 3. paikalla. Lähteekö Lapua haastamaan kärkipaikalta Ivomittia? Ois kannattanut pysyä siinä 2. paikalla. Nyt menetti 1 sijoituksen ja on 3. 4. paikalla on 30 tiime Sautek. 5. on Säkylän Black Horses ja 6. paikalla. Ja mitä tekee nyt Lapuan porukka? Tuohon Nivalan jengiin nähden sieltä lähdetään hakemaan ohituspaikkaa. Ja riittääkö se sitten ulkokautta? Eihän se riitä. Lapua saa pidettyä ton 3. paikan kuitenkin, mutta siinä on Sautek aivan perässä. Ja ruutulipulla jaetaan jälleen pisteitä Ivomitille 7, Vestlassille 5, 4, Sautekille 3, Säkylälle 2 ja 1 piste tiime 544. Ja Black Horses-tiimistä S. Jussi Saarni. Ja mitäs tuo pistevettä? Lähtevät. Kotikumpu kärjessä. Täällä on Nivala. Muiden Sautek 4. Säkylä 5. paikalla ja tiimi 544 on peränpitäjänä, kun lähdetään tuonne. Ja mitä? Siellä Säkylä lähtee huimistelemaan. Nouseeko jo 2. paikalla? Ja siellä on Team 544 Vilppi Lähtö. No, ei tule tällä hetkellä vaikuttamaan millään tavalla. Siellä on viimeinen paikka muutenkin. Sinkkilän Pentillä. Ivomit Säkylä. Ja 544 Vilppi alla. Ajattelin, että se rupeasit jo letittämään sitä. Sitä ei ihminen usko, että miten paljon on kaikenlaista tapahtumaa näistä tornistakin tämmöisen kilpailun aikana. Ivomit jatkaa siitä, mihin jäi edellisessä lähdössä 7 pistettä. 5 pistettä Säkylälle, 4 Vestlassille, 3 Lapua porukalle, 2 Sautekille ja sitten kirjataan Team 544. Onneksi myös E. Pentti Puonti, Black Horses B. Tomi Rinne. Let's go! Ivomit kärkeen. 4. Säkylän auto 5. paikalle, Team 544 6. paikalle ja nyt seurataan taas Säkylän uuden Black Horsesin menoa. Siellä on kuljettajana T. Tomi Rinne. Lapua nostaa
osakkeitaan nousee kakkospaikalle. Best Class Team Vetomaa on kolmantena. Sen verran on tullut muutosta marssijärjestykseen edellisellä paikalla. Ja nyt lähtee Säkylä hakemaan siellä Sautekista ohitusta, mutta ei ihan ollut tossa sellainen sopiva kohta ohittaa. Haukottelitko jo? Ei tää noin tylsää. Ivomitille kirjataan 7 pistettä, Lapualle 5, Vestlalle 4, Sautekille 3, Säkylälle 2 ja 1 piste on tulossa Team 544. Best Class-tiimistä L. Roope Voilanen, Ivomitista E. Juuso Sukkula, Team 544 N. Jukka Matilainen ja Black Horses S. Jussi Saarni. Ja näin lähdetään ja sieltä Sautek, onko se Ivomit, onko se Lapua ja Sautek ottaa kakkospaikan, Ivomit kolmospaikan, Lapua nelospaikan, Säkylä viidentenä, Team 544 on kutospaikalla. Sautekilla oli vähän tommoista penkan kokeilua. Onneksi pystyy pitämään se kuitenkin renkailla. Säkylä nousee Petraa sijoitustaan ja on nyt kolmospaikalla. Neljäntenä Sautek, viidentenä Lapua. Ottaa karkumatkaa ja pikkuhiljaa on muuten mahdollisuus varmistaa se jatkopaikka Vetomaalla. Ei montaa pistettä puutu enää. Ja ruutulippu on valmiina. Sieltä kirjataan 7 pistettä Best Class Team Vetomaalle, 5 pistettä Ivomitille, 4 pistettä Säkylä Black Horsesille, 3 Team Sautekille, 2 Tuninkauppa.com Selaravintolat-tiimille ja 1 piste Team 544. Pala 106, Lapua 72, Säkylä 67, Karvia 38, Urmos 21. Ja mukaan Riku Päivärinta Best Class-tiimistä. Team Sautekista Jarkko Valonen, sitten Esa Mullerin, Niilo kärkeen ja on siinä Lapuakin, ilmoittautuu tuohon kärkikolmikkoon ja lähtee kiertämään ulkokautta. Ja pääseekö kuittaamaan siihen kakkospaikalle? Ivomitti tulee kärjessä, Lapua kakkosena. Nyt on Nivala, eli Best Class Team Vetomaa on kolmantena. Nelospaikalla Säkylä, viidentenä on Team Sautek. Ja Team 544 joku laittaa Tuninkauppa.com ja siellä ravintolat tiimille, nimittäin jos tuolta kukas siellä oli kuskina Niilokolla auton neljäntenä maaliin, niin sitten ei auta enää mitkään muut kuljettavoimat. Näin se on. Se on raaka peli. Ja näin tullaan ruutulipulle. Ivomitille 7 pistettä, Best Class-tiimille 5, Säkylälle 4, Lapualle 3, Sautekille 2 ja Team 544 kirjataan 1 piste. Pistetilanne 21 ajetun lähdön jälkeen. Nokian Ivomit paineautot tiimi 134. Nivalan Best Class-tiimi kakkosena pisteitä 111 varmat jatkaat. Tuninkauppa.com Team 544 Petti Sinkkilä S-tunnuksen. Tuninkauppa.com ravintolatiimistä T. Topias Viita. Black Horse tiimistä L. Samuli Saarela ja Ivomit paineautotiimistä S. Sami Saari.
vaihetta ja siellä oli Topias Viita hakemaan ohitusta ja nousee kakkospaikalle. Mitä tekee Säkylän kuski on siellä hätyyttelemässä, mutta kolmospaikalla Best Class-tiimi vetomaa ihan kuin jopa antanut tossa, että menkää vaan taistelua te. Ja näin Lapua nousee kärkeen. Pieni toivon kipinä säilyy vielä. Best Class viidentenä team 544 ja kutospaikalla on Sautek. Team Sautek siis. Ja jaetaan pisteitä seuraavanlaisesti. Lapuolaisille 7 pistettä, Ivomitille 5, Säkylälle 4. Best Class-tiimille 3 pistettä. Tiimi 544 ottaa 2 pistettä ja Tiimi Sautek 1 pisteen. Autoja myydään tämä. Niin se on. Ja sitten täältä. Vestas Tiimi vetomaa. Tulee loppuille osumaan siellä Sautekin kanssa. Molemmat pystyvät jatkamaan kyllä suoraan. Lapua on nyt kolmospaikalla ja ulkokautta sieltä lähtee Säkylän Black Horse taas hakemaan ohituspaikkaa. Best Class kärkipaikalla, kakkosena Ivomit, kolmantena on Lapua Tuninkauppi ja nyt sieltä tulee ohi. Grönfors on Lapuan joukkueen kuljettaja tässä lähtee. Ja siellä päästään ohitsekin. Ivomitin kuljettaja heitti niin sanotusti pyyhkeen kesään, ei lähte kokeilemaan sen enempää tuota. Ja pyörähtääkö siellä nyt kakkospaikalta Grönfors? Kyllä. Se oli Lapuan kisa sitten tuon myötä tuossa. Kun 7 pistettä kirjataan Best Class-team vetomaalle, 5 Säkylän Black Horselle, 4 Team Sautekille ja 3 pistettä Tuninkauppa.com Selaravintolat-tiimille, 2 pistettä tulee tiimi 544. Mustavalkoinen lippu kilpailija 31A ja se muuttuu musta. 5 tämänpäiväinen 4. 5. Karvian puuamoottorikerho Team Sautek 46 on 5. ja Team Urmos on 6. pistein 27. Viimeinen lähtö tänään Best Class-tiimistä Jimi Ohtamaa Sautekista, K. Päivi Korpela, Team 544 L. Esa Mylläri Tuninkaupasta, T. Topias Viita Black Horses-tiimistä L. Samuli Saarela ja Ivomit paineautut tiimistä Ken. Ei oo ketään viivalla. Ei oo pakko, jos ei taho. Ei oo mikään pakko. Aika mustat on pilvet. Kyllä saa sanoa. Ravintolat-tiimi ampaisee kärkeen tässä kohtaa. Tiimi Sautek kakkoseksi. Ei, sieltähän huimistellaan punttivolvolla suoraan kakkoseksi Esa Mylläri. Ainakin hetken aikaa piti tuota kakkospaikkaa, mutta siellä Säkylän Black Horses haastaa. Kyllä sieltä tulee vielä Myllärin Esa kakkospaikalla. 3. on Black Horses, 4. on Team Sautek ja 5. paikalla. Saattoi hyvinkin olla, että kävi kokeilemaan. Tää nyt on vähän tämmöstä muodollista paltavia haavoille tänne Lapuan porukalle. Mitä? Mitä kostit siellä? Ihan täydellisesti. Mahtavaa. Minä kelaan ajatukseni rullalle. Täällä nimittäin Antti-Pekka rupesi tekemään semmosia kuvioita, että en oo hetkeä nähdä. 7 pistettä kirjataan lapuolaistiimille. 5 pistettä. Tiimi 544. 4 pistettä Säkylän
Sautekille. Ja siinäpä me sitten taisi ollakin. Viimeisen erän tai lohkon viimeiset lähdöt ovat saatu päätökseen. E-lohkon lopullinen pistetilanne. Voittaja Nokian UA:n Ivomit paineautot.